Terve! Tää on 24 Framea. Mun nimi on Mikko. Me on Laura. Ja tänään me kuvataan potretteja. Ja meillä on täällä mallina Essi. Sitten meillä on myös meidän kuvaajana Joel, joka kuvaa, kun mie ja Mikko otetaan potretteja Essistä. Ja katsotaan, mitä tästä tulee. Let's go! Let's go! Eli me kuvataan vuorotellen. Mie kuvaan ensin Essiä, Mikko lähtee siksi ajaksi jonnekin piiloon, niin sit me ei nähdä toistemme ideoita ja toistemme kuvia, niin katsotaan millaisia kuvia me sitten otetaan. Kyllä, en halua plagioida. Hyvästi, adios, Mikko, amigo. Hyvästi. Mites Laura meni? Vielä ennen kuin lähdetään katsomaan, niin... No ihan kivasti, että oli kyllä ihan hauska kuvailla siellä. Okay. Musta tää oli ehkä niinku tosi kiva paikka, tää metroasema, että siellä oli kivoja valoja ja kaikkea niinku erilaista, mitä pystyi löytämään sieltä. Siisti. Itse asiassa mulla on yksi kuva melkein samanlainen, paitsi... No en mä kerro enempää, mutta siis aika lailla sama idea mulla oli kans. Mä voin ihan välillä objektiivia. Mulla on tämmönen 50mm, mutta sit mulla on myös 85mm. Mä otan nyt sen. Laura, nyt kerro tärkeä vinkki kaikille kuvaajille. Joo, kannattaa ilmoittaa täällä ilmeisesti HSL:lle, jos kuvaa, niin kannattaa ilmoittaa sinne, että kuvaa täällä. Me saatiin just järkkäri, tuli kertoa meille turvaohjeita. Saadaan siis kuvata täällä vielä, mutta ei saa mennä liian lähelle, että saa metrokäytävää ja muuta. Mutta saadaan nyt kuvata. Jatketaan. Joo, tosi mielenkiintoinen. Joo, tässä kivasti ehkä blurrautui toi noin valot tonne taustalle. Just se. Siellä oli kyllä just noin valot siellä katossa, että ne oli niin siistit, että niitä piti jotenkin hyödyntää. Joo. Sit kuvissa. Joo. Tässä oli vähän niinku mulla kaksi samaan tyylistä kuvaa, en osannut valita kumpi olisi parempi. Joo. Toinen oli vähän vinoa, siinä oli ehkä kivempi se kävelymeininki. Mutta tää on vähän samanlainen kuin edellinen. Saatiin vähän metroa liikkumaan sinne, mutta mä halusin ehkä vielä vähän enemmän. Otetaan nyt hyvä. Oho! Siinä on metro, meni takaa. Tää on kiva. Näitä mulla on toinenkin versio tästä, että tää on vähän lähempi ja toinen kauempaa. Mutta jotenkin piti pari kertaa odottaa, että se metro niin kuin menee siellä. Ja sit vähän säätän niitä asetuksia, että yritin laittaa sille, että suljin aika oli jotain, oliko se 1/6 tai 1/8 tai 1/10, en muista, voi katsoa tuolta. Mut sitten, ja sitten aukko oli sitten jotain 7 tai jotain, että se ei ottaisi ihan niin paljon valoa kuitenkaan. Tässä vaihdettiin vaatteita, että on nyt nämä mustat vaatteet ja tavallaan sitten tuo vähän erilaista tunnelmaa, että nyt se on vielä enemmän myös tämmöinen mysteerinen todellakin henkilö, kun on mustaa päällä vaan ja musta maski. Tulee vähän tommonen ninja-fiilis tästä. Joo, vähän sellainen asento. City ninja. Niin. Tosi makea. Tykkään tästä niin kuin mallin poseesta tässä ja jotenkin niin kuin, onnistui ihan hyvin. Sitten meillä on semmoinen idea, että laitan malli istu penkille, sit metro menee takaa. Joo, tässä oli tää toinen try tästä, toinen yritys tästä metrosta. Jotenkin pelokkaan näköinen toi. Ehkä vähän on pelokas ilme.
Mutta ihan siisti tunnelma tulee tästä. Mä en tiedä kummasta mitenkään, niin mä tästä voi sit lähemmästä, kun tässä näkyy vähän noin penkit ja tolleen enemmän toi metroasema. Mutta, mä ehkä tykkäsin sitä lähemmästä vähän enemmän. Ehkä siinä oli parempi niin kuin mallin sillä jotenkin. Joo, mutta tää on myös mielenkiintoinen kyllä. Joo. Tuli ihan hyviä kuvia. Olin tyytyväinen tuohon metroideaan, kun saatiin otettu se kaksi kertaa, niin sitten sai vähän erilaiset. Ja sitten vähän tuli semmoinen kiire fiilis, että nyt pitää äkkiä kuvata, että vaan 10 minuuttia aikaa ottaa kaikki ideat. Mutta saatiin ihan hyvin kuvia ja mitä olisi tehnyt toisin, niin en mä tiedä. Ehkä vähän tuli sellainen, että ei ehkä tarvii ottaa semmoista että kiire fiilistä, vaan olisi niin kuin vaan silleen rauhassa, että jos ei ehdi kaikkea ottaa, niin sitten ei ehdi kaikkea ottaa. Niin. Ja näin. Mut joo, nyt me vaihdetaan Mikon kanssa ja Mikko tulee kuvaamaan. Oliko sulle helppo ohjata mallia? No, Essi oli mulle tuttu, niin sinänsä se oli aika silleen ehkä helppoa, että oltiin jo kuvailtu yhdessä ennenkin, niin sitten tavallaan oli suht helppoa. Mutta toki se on erilaista riippuen mallista, että jos on niin kun, vaikka ei ole koskaan tavannut sitä mallia, että pitää vähän tutustua eka tai, tai sitten, että niin kun, jos on vaikka ujompi tyyppi tai silleen, että Essi kuitenkin aika hyvin lähti kaikkeen mukaan, että kokeillaan tätä tai jotain muuta, niin entäs sulle? Siis mulle ei tule luonnostaan tommonen, että siis mä en silleen näe heti, että mikä näyttäisi hyvältä, vaan niinku, mulle se on semmoista niinku trial and error, että pitää hirveästi kokeilla, että okei, no toi nyt ei toimikaan. En mä tiedä, ehkä sulla on enemmän myös kokemusta potrettikuvauksesta. Ehkä mä oon kuvannut enemmän potretteja. Ihan varmasti. Siellä. Mutta kuitenkin kyllä se kyllä itselläkin varmasti on sellaista trial error -meininkiä, että ei kaikki toimi mitä yrittää. Kyllä. Valitse näihin sitten ne parhaimmat. Terve! Nyt on mun vuoro. Katsotaan mitä keksitään. Vielä on vähän kaikki auki, mutta eiköhän tässä tule jotain hyviä lokaatioita ja hyviä kuvia. Oi vähän siisti. Tässä niinku, se selkeästi odottaa vähän niinku metroa ja vähän semmonen mysteerinen fiilis tulee tästäkin. Tosi siisti. Ja tykkään noista linjoista, että menee tonne metroon päin. Ja en tiedä, onko tuolta tulossa ja metro tai on tulossa valo. Justiin. Sitä me vähän ooteltiin, että me saadaan sitten metroa sinne. Tässä tulee pari kuvaa lisää kohta, niin totta näkyy se, kun se metro tulee. Tässä on vähän pienemmällä, tihemmällä kropilla. Joo, siinä se metro on just tulossa. Siinä. Joo, kiva. Tai just niinku aukolla 1.4, niin kaikki on ihan siis niin sumeita kuin voi tuolla taustalla. Tosi siisti. Ja nyt se metro tuli. Tää on vähän niinku tämmönen story. Se odottaa, metro ei tuu, sit metro tulee. Siisti. Nää vois myydä HSL:lle nää kuvat. Voitte käyttää mainoskuvina. Tässä on mainokset. Ottakaa yhteyttä HSL, jos katsotte. Kyllä. Saatte halpaan hintaan. Edulliset kuvat. Jep. Oho, siisti. Tämmönen pose. Tuossa on niinku selkeästi käyty tuota mainostaulua silleen, niinku tuolta tulee noit värei. Joo. Joo. Me just odotettiin sinne, että saa olla toi violetti väri tuolta. Mikko on suosikki väri. Joo, melkeinpä. Kamera oli valmiina. Ei, nyt se on punainen, nyt se on sininen. Missä se violetti on? Niin. Vihdoin se tuli, niin tuli tämmönen kuva. Tää on siistiä. Mutta on kiva toi myös toi pose. Tästä ei osaa sanoa, että se on metroasema tai mikään. Totta. On vaan tollasii niinku... Vähän mystinen, kun siis kaikki on niin sumeita justiin, tuommoista bokeh. Joo, ja sitten mustat vaatteet ja siisti. Tämä on kyllä cool. Niin. Sama sijainti. Joo. Kans yritettiin saa noi taustan mainostaulun valot ja noin muut valot, mitä tuolla on, niin tuomaan tuommoista bokeh-tunnelmaa. Tosi siisti. Tykkään tästä poseesta ja just vähän semmonen niinku mysteerinen tääkin. Ja toi on kiva toi penkillä istumis. Poseeraus. Tää on cool. Kerros tästä lisää. No siis mä ensinnäkin tiesin, että kun mulla on se laajis mukana, että niinku Lauralla ei ole tämmöstä putkea, niin mä voin niinku... Laura ei ainakaan saa mitään tämmöstä aikaa. Että jos tää nyt on se battle, niin tällä kuvalla voitetaan, että Laura ei pysty tämmöseen. Ei ollut laajoja mukana. Ei, mutta siis just toi, kun toi metroasemakin, se on niin symmetrinen. Niinpä. Ja toi 14 millinen on niin laaja, että sillä mun mielestä tulee tosi mielenkiintoista kuvaa. Joo, siis, tommosissa tiloissa. Tää on kyllä mun suosikki tähän asti näistä sun kuvista, että
tosi siistit siinä noi linjat tossa ja sitten vielä niinku istuu tuolla penkkien välissä. Vähän silleen niinku odottamaton niinku poseeraus, että on tuolla penkkien välissä istumassa ja sitten vielä noi valot tuolla taustalla ja metrolinjat ja kaikki, että tosi siisti. Joo, yeah, kiitos. Kyllä. Tässä on pari lisää tästä samasta locationista, kun tää oli niin kiva munkin mielestä. Joo. Tämäkin on siistiä. Tässä on samaa, paitsi nyt on vaakatasossa. Vähän mä menin eteenpäin ehkä, joo. Ja... Mutta sama idea kuitenkin. Joo, tää on siisti. Ehkä mun suosikki oli vielä se pysty kuva, mutta tää on myös tosi hieno. Ja tässä enemmän vielä näkyy noin metrolinjat. Mitäs sitten? Oho, sellainen istumapose. Sitten istumapose. Joo. Samalla linssillä. Laajalla. Nois. Tässä tavallaan tarkoituksellakin on jalat vähän niinku kameran vähän isommat ehkä. Tässä kuvassa kun jalat on muutenkin tolleen suorana ja kamera on päin, niin se tavallaan vaan niinku toi linssi vahvistaa sitä efektiä, mitä mä hain tällä kuvalla. Tosi hauska. Ja tää on cool, kun molemmilla puolella on metroja. Joo. Vähän siisti. En mä tiedä, onko se niinku tolla asemalla just, että metrot tulee aika lailla samaan aikaan molemmille puolille. Niin oli kyllä. Mutta se on kyllä kiva. Mäkin tykkään tästä tosi paljon. Tosi kiva kuva. Nyt on kokeiltu aika paljon kaikkea. Tää ei ole kyllä siis, tää on mullekin hankalaa, kun yleensä mä oon niin spontaani kuvaaja, että mä niinku vaan tietysti en suunnittele hirveesti, että piti vähän miettiä mitä tekee, mutta hyviä kuvia tulee. Hommataan Laura tänne. Oliko yhtään samanlaisia ideoita? Vielä parempia ideoita. Mikko keksi kaikki itse. Voi että mulla oli niinku konsultti apuna, että me sitten yhdessä mietittiin, että kaikki ideat ei ollut kyllä mun omia. Et myönnetään nyt se. En voi ottaa kaikkea kredittiä. Katsotaanko meitä kuvia tässä vai myöhemmin? Vai sit kun on editoisin vastaksi. Totta kai editoinut. Ei nähdään nyt ollenkaan mitään. Ei mitään raveja näytetä ikinä. Jännitystä, Laura. Ei mitään ne on. Näin, tällaisia kuvauksia tällä kertaa. Kiitos meidän mallille, Essille ja assistentille Markille. Instagramiin 24 freimiä, sinne tulee lisää kuvia, käy tsekkaa. Jes, laita kanava tilaukseen, jos kiinnostaa nämä meidän videot. Ja nähdään seuraavassa videossa. Kuvaamisiin, heippa! Moi!